No, oho, kuunnelkaapas tätä. Pariisin olympialaisissa niin kohun keskellä olleet naisnyrkkeilijät ovat molemmat voittaneet oman sarjansa. No, lämpimät onnittelut Kullista. Hei, hei, hei. Ethän sä noin voi sanoa. No, mutta kun sanoin jo. Siis nyt kannattaisi vähän äkkiä pyytää anteeksi. Täh? Niin, kato ennen kuin noi suuttuu tuolla. Siis ketkä suuttuu? No noi tuolla ruudun takana. No miksi ne nyt vitsistä suuttuisi? No hitostako minä tiedän, mutta suuttuu pahan vaan. Etkö sä siis yhtään seuraa, mitä maailmassa tapahtuu? No oon ollut tässä vähän niin kuin pois kuvioista viimeiseltä parikymmentä vuotta, että niin... Siis pyydän nyt äkkiä anteeksi ennen kuin sut känselöidään. Että siis mitä tehdään? No känselöidään. Se on myöhäistä nyt. Katso nyt tätäkin. Voi hemmeti hemmeti. Mitäs siellä oikein sanotaan? Noin. Spede on väkivaltainen raiskari. No onko se noinhan? Kyllä, kyllä. Ja tiesitkö muuten, että sinusta on tehty oikein elokuvakin? Ja arvaas, kuka siinä esittää sinua? Ja... No, varmaan joku karismaattinen, viisas ja komea mies, kuten esikuvansakin. Todennäköisesti Gene Hackman. Ei siinä päinkään. No kuka sitten? Munamies! Mä rappelen sun opissa, mä haluan muuta. Ei oo hauska. No voi rähmää.